Vasen aave, kädet alas. Onko siellä pintaa? Vasen aave, kädet alas. Vasen aave, kädet näkyviin. Jep. Toinen aave. Toisen aavelle nyt pian. Toisen aaveen luokse. Samalla lailla halautetaan syydellä. Ja Riitu huppu pois. Ja keskustele aaveen kanssa. Kutsu koiraa samalla kuin kutsuman aaveen. Pyydä koiraa luokse.
kontaktissa, koska molemmat saa ottaa kontaktia koiraan. Joo. Samalla lailla kärsissä. Ota koira kiinni, että mennään tuonne puhu kovena. Ehkä se on saanut kylmä sähkö, koska tää ei kestä puolitoista tuntia. Ei se muuttu sen. Tää oli ihan täynnä. Se on kylmä saamassa. Peku ei se varmaan ole kun naapin tähän sen parhaan kuvallaan, tai toiseksi parhaan. Se syö enemmän akkua, että kestäisi 1,5 tuntia. Samalla lailla vedät sen lelun 2 kertaa maata pitkin ja heität mulle. Ai just. Leikkiä koiran kanssa. Aktiivinen neiti. Häh? Aakka aktiivinen neiti. Oliko valmis? Nykky riitti. Joo, nyt riitti. Hienoa. Mitä omistaja on mieltä? Tuliko yllätyksiä radan vaiheella? No tuolla ainakin se 3 minuuttia mä osasin odottaa sitä vinkumista ja mä olisin odottanut, että se olisi saattanut ruveta haukkua ja komentaa mua ja hyppiä mua päälle, mitä se sitten tuolla. Aivan. Se sitten ei onneksi tuolla muuta kuin vinkuja vähän. Joo, pari hyppyä oli, mutta se oli niinku pientä verrattuna mitä sä ootit. Joo, niin. Aivan, kyllä. Oliko muuta radan aikana, mikä oli yllätystä tai? Ei oikeastaan yllätystä, että kyllä mä melkein osasin arvata, että se haalariin niin pakittaa ja silleen, että ei tässä oikeastaan sillain niin mitään. Tunnet koiras? Joo, kyllä siinä mielessä joo. Jos katsotaan koiran sosiaalisuutta, niin koirahan on koira, joka itse ottaa kontaktia vieraaseen henkilöön tai vastaa kontaktia. Eli on kiinnostunut ihmisistä ihan selkeästi. Ja ihmisistä kaikissa tilanteissa, paitsi aaveissa oli tullut vähän liikaa, niin vaikka oli ihmisiä, niin sitten ei enää kauheasti innostanut. Että huomasi, että kyllä se teki niitä kahdeksikkoja siinä välillä, mutta hyvin pakottamalla tavallaan. Että se oli vähän liikaa sille sitten, että vaikka siinä oli ihmisiä. Aktiviteetissa tosiaan, mitä me katsottiin, niin koira käyttää ääntä, eli se vinkuu jonkun verran, rauhoittu hetkeksi, sitten hyppäsi pari kertaa sua selkään ja sitten pari vinkunaa ihan siinä lopussa, mutta hyvin sanotaan aika rauhallinen kuitenkin, mutta justiin semmoinen vähän semmoinen sisäinen rauhoittumus siitä tulee, että silloin kun ei tapahdu yhtään mitään, niin pitäisi tapahtua jotain. Tiedetään. Haluaa sitä. Sitten tämä koirahan tykkää taka-ajosta, eli lähtee pomppien, loikkien. Ekalla kerralla ei käynyt ihan sitä meidän jänistä nuuskasemassa, mutta toisella kerralla sitten kävi nuuskasemassa ja tuli takaisin.
Ja mietittiinkin siinä ja naurettiin, että olisikohan siinä ollut joku havu, joka kävi nenään tai jotain, koska se niin loikkien tuli ekalla kerralla takaisin. Ja sitten etäleikkijästä tosiaan on kiinnostunut. Ei näytä minkäänlaista uhkaa. Ei myöskään näytä uhkaa missään muualla koko radan aikana. Eli aggressiotaan ei näytä tämän radan aikana. On siinä utelias ja tekee yhteistyötä aktiivisen kanssa. Silloin kun on aktiivinen leikkijä, niin silloin koira on aktiivinen. Silloin kun se on passiivinen, niin sitten koira jää seisomaan ja odottaa, että mitä teet nyt, mitä seuraavaksi. Sitten tultiin haalariin. Siinä tekee semmoisen pienen väistön, mutta ei käännä ollenkaan katsettaan pois siitä haalarista. Ja siinä tarvitsee kuitenkin sun apua aika paljonkin ennen kuin uskaltaa tulla niinku nuuskasemaan sitä. Että me niinku toivotaan, että koira ottaa kontaktin ja katsoo, että ai toi oli haalari. Ja siinä kesti aika kauan, koska se rupesi tekemään kaikkea muuta siinä. Mutta otti kuitenkin sen selvitti sen ja sille jäi vähän epämiellyttävä olo niissä ohituksissa näkyy, että ei se ollut ihan niin kuin välinpitämätön, mutta sitten kiinnostikin samalla jonkun verran, että sekä että. Mutta hyvin niin kuin vähäistä, mutta vähän sitä jäi mietityttää, että mikä toi oikein oli, mikä poppasi ylös. Sitten ääniherkkyydessä ihan sama juttu, pelästyi jonkun verran ja käänsi katseensa pois, mutta sitten hyvin uteliaana tuli nuuskasemaan siihen ja hyvin nopeasti niin kuin ratkaisi sen. Ja sille jäi tässäkin ohituksessa huomasi, että se halusi mennä toiselle puolelle joka ohituksessa, eli että vähän semmoinen epämiellyttävä olo sille jäi siinä, mutta sitten taas kiinnostusta ei ollenkaan, että hyvin niin kuin sanotaan, että onnistuu silloin kun ratkaisee ne, niin jää vähän semmoinen epäileväksi jää siinä, mutta muuten pystyy jatkamaan ihan hyvin. Ja sitten aaveissa tosiaan niin oli hyvin rauhallisena ja istui ja katteli siinä ja sitten se katteli muualle välillä ja seurasi vähän muutakin. Mutta ne oli kuitenkin tosi jänniä ja siinä ei kyennyt edes niin sun avulla ajan sisällä niin ratkaisemaan, että hei nää ei ollut vaarallisia vaan, eikä ollut aaveita vaan ihan tavallisia ihmisiä. Mutta se ei kuitenkaan näy tässä loppuleikissä. Eli loppuleikki oli ihan sama leikki kuin alussa, eli hyvin nopea ja tarttuu hieman viiveellä siihen leluun, mutta ihan samalla tavalla alussa kuin lopussa. Ja se mitä me aina katsotaan on justiin se alkuleikki ja loppuleikki, että onko koira niin kuin paineistunut kauheasti siitä, koska se näkyy yleensä tässä loppuleikissä. Mutta tässä neidissä se ei kuitenkaan näy. Eli leikki ihan samalla intensiteetillä kuin, ihan samalla intensiteetillä kuin alussa. Hyvä, hienoa. Nyt pääset mamman kanssa oikein leikkimään tonne tekemään jotain hauskaa, jos tää oli sun mielestä rankkaa. Kiitos, että tulitte. Oli oikein mukavaa. Miten sanotaan sitten laukauksista pitää? No laukauksista ei sen kummemmin kuin, että ensimmäisen aktiivisen laukauksen jälkeen ei minkäänlaista niin kuin suurempaa reaktiota. Toisen jälkeen se ei oikein halunnut palautua. Että se niin kuin jäi vähän päälle. Mutta sitten taas passiivisissa huomasi, että sillä oli vähän semmoinen olo, mutta ei kuitenkaan niin kuin mitään suurempaa. Joo, okei. Elikkä sulle